No niin, terve vaan kaikille pervoille siellä ja minä oon Pottuks. Ja tässä on tosiaan, tai siis tästä alkaa tosiaan tämä Minecraft Let's Play tai pelataan tai joku muuten vaan sarja. Et mä muuten ajattelin, että mä nimesin tän sarjan Pottucraft, Pottukscraftiksi. Et tuo, jossain, en mä muista kuka sitä sanoi joskus, kun mä vitsailtiin kaikista tämmöstä ihmen nimistä jossain striimissä. Niin kuitenkin niin siinä oli jotain semmoista, sitten tuli esille joku, että Pottucraft tai Pottukscraft. Niin mä sitä ajattelin, että mä voisin nimetä tän Pottukscraftiksi tän mun homman. En mä sit tiedä, mitenkä se onnistuu yömmäs tälleen. Kai se onnistuisi kertomaan Pottukscraft, mutta niin. Tosiaan mä yritin jo aikaisemmin kuvata Minecraftia. Sitten huomasin, että perkele mun kone oli kuvannut tuolla minun webkameran mikillä kaiken. Mulla oli joku tunnin verran tää Minecraftia kuvattuna. Ja se sitten kusi ihan täysin siihen, koska piti poistaa kaikki ne. Koska tämä perkeleen kone oli kuvannut kaiken ihan väärällä mikillä. Se kusi sitten siihen, mä poisin kaiken sitä ja tälleen, mutta no niin.